ollaan tututtu ajattelemaan rahaa sen käyttötarkoituksen kautta, vaihdannan välineenä ja arvon mittana. Kuitenkin rahapolitiikka on osa talouspolitiikkaa ja raha vaikuttaa ja luo reunaehtoja muulle talouspolitiikalle. Nykyinen rahajärjestelmä ei ole ainoa mahdollinen ja tästä yksinkertaisena esimerkkinä historiasta on se, että aikaisemmin on ollut esimerkiksi kultakantaa sidottuja rahajärjestelmiä. Nykyiset periaatteet on erilaiset. Raha syntyy ja se luodaan aina jossakin. Ja rahapolitiikka on nyt viime vuosina noussut keskustelun agendalle yhä enemmän pitkittyneen eurokriisin ja taantuman myötä. Ja EKP on aloittanut mittamaan rahapoliittisen elvytyksen eli rahamäärän lisäämisen. Ja tämän tyyppiset toimet vielä 10 vuotta sitten olisi ollut varmaan ennen kuulumattomia. Se kertoo siitä, että asiat voi sinänsä muuttua. Arvovaltaiset tahot on viime aikoina puhuneet jopa helikopterirahasta, eli kansalaisille suunnattavasta rahaelvytyksestä. Toisaalta kansalaisliikkeet on vaatinut koko rahajärjestelmän syvällistä muutosta. Tänään olisi tarkoitus mennä tosiaan asian juurille ja puhua siitä, että miten raha oikeastaan syntyy ja millainen nykyinen rahajärjestelmämme oikeastaan on. Ja miten rahajärjestelmä ja rahapolitiikka vaikuttaa muuhun talouspolitiikkaan, vai vaikuttaako mitenkään. Ja millainen yhteys on rahapolitiikalla, kasvulla ja velkaantumisella, vai onko sillä mitään yhteyttä. Ja ehkä voitaisiin keskustella myös tästä ajatuksesta, jonka esimerkiksi talousvaliokunnan puheenjohtaja Kai Turunen on esittänyt, että voisiko Euroopan taloutta elvyttää tällä helikopterirahalla. Miten rahajärjestelmä pitäisi uudistaa vai pitäisikö ja voisiko rahajärjestelmän uudistaminen auttaa meitä kroonisissa talousongelmissa? Mä järjestin kuukausi sitten keskustelun tässä samassa tilassa eurosta. Se oli erittäin hyvä ja monipuolinen keskustelu, mutta nyt mentäisiin vielä syvemmälle ja puhuttaisiin tästä rahajärjestelmän perusrakenteista eikä niinkään yksittäisistä valuutoista. Ensimmäisen puheenvuoron käyttää talousdemokratiayhdistyksen puheenjohtaja Ville Iivarinen, joka on kirjoittanut rahasta kirjankin. Ja sen jälkeen on vanhempi tutkijaekonomisti Karlo Kauko Suomen Pankista. Ja sitten meillä on 3 kansanedustajan puheenvuoroa. Otetaan ne ryhmien suuruisjärjestyksessä, eli ensimmäisen keskustan Olavi Ala-Nissilä pääsee kommentoimaan ja sitten kokoomuksen Juhana Vartiainen ja sitten lopuksi minä ja sitten avataan yleinen keskustelu kaikille ja viimeistään 11 lopetellaan, mutta ehkä pikkusen aikaisemmin. Ja tämä on livestriiminä Vasemmistoliiton Facebookissa ja varmaan täältä myös Twitteröjä ja muualla sometetaan ja hashtagia, mitä voi käyttää, on virallinen hashtag puhutaan rahasta. Ja varmaan sitten Villen porukan virallinen hashtag rahareformi, niin sitäkin varmasti voi käyttää. Eli näillä voi sitten viitata ja somettaa. Mutta hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa ja päästetään Ville Iivarinen ensimmäisenä ääneen. Ole hyvä. Kiitos Hannalle esittelystä ja olen todellakin talousdemokratian puheenjohtaja ja viime vuoden lopulla kirjoitin tällaisen kirjan Raha, mitä se todella on ja mitä sen tulisi olla. Ja nyt tänään tämä esitys tästä rahareformista jää nyt vähän tällaiseksi pintapuoliseksi. Mulla on 20 minuuttia aikaa. Tässä mun kirjassa mä halusin sen kertoa, että miksi mun mielestä se rahareformi pitäisi tehdä, niin halusin kertoa sen niin lyhyesti ja ytimäkkäästi kuin mahdollista ja siitä tuli 300-sivuinen kirja. Joten nyt tässä 20 minuutin esityksessä joudun nyt vähän vaan ottamaan muutamia keskeisiä pointteja ja niinkään kovin syvälle pääse, mutta ehkä sitten keskustelussa päästään vähän enemmän paneutumaan niihin. Ihan aluksi vähän jotain siitä, että ketä me ollaan. Suomen talousdemokratia ry on osa tällaista kansainvälistä rahareformiliikettä ja tällaisia järjestöjä, jotka ajaa tätä samaa asiaa, löytyy tällä hetkellä jo yli 20 eri maasta. Ja se ei ole pelkästään kansalaisjärjestöt, jotka tätä on kannattanut. Se on saanut viime vuosina myös tosi hyvin arvovaltaisia tukijoita, kuten IMF:n tutkimusosastolta 2012 ilmestyi sellainen raportti tai tutkimus kuin Chicago Plan Revisited, jossa mietittiin, oli mallinnettu, että mitä tapahtuisiko tätä, jos tämä reformi toteutettaisiin. Ja siinä todettiin, että ne vaikutukset olisivat erittäin positiiviset. Ja sitten myös Financial Timesin kolumnisti Martin Wolf on asettunut avoimesti tämän ehdotuksen kannattajaksi ja kirjoittanut siitä Financial Timesiin jo useita kolumneja. Ja
Ja Islannissakin on jo aivan hallituksesta lähtöisin oleva selvitys on siellä tehty ja jatkuu se prosessi, että siellä oikeasti on otettu tämä asia vakavasti ja Sveitsissä on kansanäänestystä tulossa ja tämä on tällainen voimakkaassa nousussa oleva asia maailmalla. Ja tämä asia ei sinänsä ole mitenkään uusi, että tämä oli 30-luvun suuren lama-aikaan hyvin ajankohtainen keskusteluaihe ja silloin sitä kannatti hyvin monet sen ajan taloustieteilijöistä ja sillä oli myös kansalaisten keskuudessa paljon kannatusta. Muun muassa tämä Irving Fisher oli yksi keskeisimpiä tämän ajatuksen kannattajia silloin 30-luvulla. Ja hauska juttu, että Irving Fisher kirjoitti silloin 30-luvulla kirjan 100% Money, jossa hän esitti tämän ajatuksen lyhyesti ja se kirja alkaa ihmettelemällä, että tämä ajatus on ollut olemassa jo ainakin 100 vuotta, niin miksi ihmeessä se välillä putkahtaa pintaan. Ja nyt taas melkein 100 vuotta myöhemmin, niin se on taas uudestaan putkahtanut pintaan, että tämä liikehdintä on syntynyt täysin tämän finanssikriisin jälkeen, että ennen finanssikriisiä ei oikeastaan ollut mitään kansalaisjärjestelmää ajastata asiaa, ja nykyisin niitä alkaa olla jo tosi paljon eri paikoissa. Elikkä tässä on kyse siis rahasta, ja tämän rahan reformiliikkeen ajatus tai analyysi tästä tilanteesta on se, että nämä monet näistä ongelmista, joita nykypäivänä koetaan, niin tämä rahajärjestelmän rakenne ja sen toiminta, niin se on perimmäinen syy moniin niihin ongelmiin, tai ainakin se on osaltaan hyvin suuresti vaikuttamassa niihin. Ja tässä ratkaisua lähdetään sitten hakemaan muuttamalla rahaa ja rahajärjestelmää itseänsä toisenlaiseksi. Mutta jos lähdetään hyvin yksinkertaisesta kysymyksestä liikkeelle, että mitä raha ylipäätään on, ja jos ihmiseltä kysytään, että mitä rahaa on, niin yleiset vastaukset on, että se on vaihdeväline, arvon mittaja, arvon säilyttäjä. Mutta nehän nyt ei ollenkaan vastaa kysymykseen, että mitä raha on, vaan ne vastaa kysymykseen, että mitä raha tekee. Ja tämä rahan määritelmä, niin se on sinänsä vähän hassu juttu, että koko maailmasta ei löydy mitään yksiselitteistä, ainutta oikeaa kaikissa tilanteissa pätevää määritelmää rahalle. Että se on, jos sitä halutaan oikein pitkälle miettiä, niin se on hyvin epäselvä käsite rahaa, että missä se alkaa ja missä se päättyy. Mutta jokainen täällä osaa kyllä käyttää parasta mahdollista määritelmää rahasta, mikä on olemassa. Jos mä kysyn, että kuinka paljon teillä on rahaa. Jos teiltä kysytään, kuinka paljon teillä on rahaa, niin silloin te katsotte paljon pankkitilillä on rahaa ja paljon lompakossa on rahaa. Ja tässä te olette tulleet käyttäneeksi sitten parasta mahdollista rahan määritelmää. Eli raha on määritelty niin, että ne on yleisön hallussa oleva käteinen plus yleisön talletukset pankeissa. Ja kuten tiedätte, niin talletukset pankeissa on paljon merkittävämpi rahamuoto kuin setelit lompakossa. Ja pankkitalletus, vaikka se sitä sanotaankin talletukseksi, niin se ei todellakaan kuvaa mitään, mitä pankki pitäisi tallessa tuolla tavalla. Vaan pankkitalletukset, niitä ei sinänsä ole olemassa tällaisessa fyysisessä luonnossa, että ne on oikeastaan vaan tällaisia merkintöjä pankkien tietojärjestelmissä. Että jos me haluttaisiin löytää kaikki se raha, ne tuhannet miljardit, mitkä maailmaa pyörittää, niin ei me loppujen lopuksi löydettäisiin mitään muuta kuin tällaisia kovaa levyä, jossa on sitä tietoa, että kuinka paljon kenelläkin on rahaa pankkitilillä. Eli raha oikeastaan on tällainen kirjanpitojärjestelmä, ei mikään pinoja seteleitä jossain pankkiholveissa. Ja pankkitalletukset syntyy vähän yllättävällä tavalla monien mielestä, että tässä nyt on tässä esimerkissä Matti haluaa lainata Nordeasta 10 000 euroa ja Matti menee sinne pankkiin ja tekee sen lainahakemuksen, niin Nordea katsoo, että onkohan Matilla, tuleekohan tämä lainamaksetuksi takaisin. Ja jos todetaan, että kyllä Matti on luotettava asiakas, voidaan laina myöntää, niin siinä vaiheessa pankki tekee tälleen kaksi kirjanpitomerkintää, eli omiin varoihinsa se merkkaa sen lainasopimuksen, jonka Matti on allekirjoittanut, ja sitten Matin pankkitilille pankki yksinkertaisesti kirjoittaa tämän 10 000 euroa, jolloin pankin varat ja velat on kasvanut yhtä paljon, ja samaten Matin velat ja varat on kasvanut yhtä paljon, ja maailmassa on sitä myöten 10 000 euroa enemmän rahaa kuin oli aikaisemmin. Että pankkitalletukset hyvin, valtaosa niistä syntyy tällä tavalla, että joku lainaa rahaa pankista ja silloin tehdään nämä kirjanpitomerkinnät. Ja sama toimii myös toisinpäin, silloin kun laina maksetaan takaisin, niin sanotaan nyt, että Matti olisi sitten saanut sen 10 000 euroa kerättyä, olisi valmis maksamaan sen takaisin, niin
melko tarkkaan tehtäisiin vaan tämä sama prosessi tapahtuisi toisinpäin, että sitten se tase vaan lyhennettäisiin toisen kummaltakin puolelta ja maailmassa rahan määrä vähenisi sitten vastaavasti. Että tässä se rahan luominen nyt tälleen yksinkertaisuudessa. Ja tässä nyt on tällainen kuva mun kirjasta, joka on hyvin suuresti yksinkertaistettu kuva tästä, miten tämä koko rahajärjestelmä toimii. Mutta siinä näkyy, että pankkitalletukset, ne syntyy, kun yleisö velkaantuu tänne pankeille. Ja sitten on myös tietty toinen rahamuoto olemassa, eli keskuspankkiraha käteinen ja varannut keskuspankissa. Ja se taas on hyvin samantyylinen suhde tämän keskuspankin ja pankkien välillä. Mutta mä nyt siihen menen, ehkä Karlo puhuu omassa esityksessään enemmän niistä. Mutta tässä olisi kuitenkin hyvä ymmärtää, että tämä koko rahapyramidi on luotu velasta, että jokainen rakennuspalikka siinä on samaan aikaan sekä joku osapuolen velkaa että toisen osapuolen varallisuutta, että riippuen ihan vaan kummasta näkökulmasta sitä katsotaan. Ja tässä oleellista on se, että pankkitalletuksilla on annettu sellainen erityisasema meidän taloudessa, että jokainen teistä tietää, että jos on 20 euroa tilillä, se on ihan täsmälleen sama asia kuin olisi 20 euroa lompakossa. Ne on täsmälleen sama arvoiset, niiden ostovoima on ihan sama. Ja pankkitalletukset ja keskuspankkiraha, vaikka ne on kaksi aivan eri asiaa, niin meillä on hyvin monenlaisia laillisia ja institutionaalisia järjestelyjä, joiden avulla pidetään yllä sellaista yhden suhde yhteen suhdetta tämän pankkitalletusrahan ja keskuspankkirahan välillä. Eli meidän rahan käyttäjien näkökulmasta pankkitalletus on sama asia kuin keskuspankkiraha. Ja sitten mä haluan muutamista pointeista kertoa, mitkä meidän mielestä on ongelmallisia tässä järjestelyssä. Ensinnäkin on tämä yhteiskuntien yhä suurempi velkaantuminen, josta on niin paljon kuultu viime vuosina. Ja velkaantumissahan siihen esitetään aina monenlaisia syitä, että huonoa taloudenhoitoa tai huonoa tuottavuutta tai mikä se nyt onkaan veronkiertoa, mutta se on kuitenkin niin universaali ilmiö tämä jatkuva velkaantuminen, että se mun meidän mielestä vaatisi vähän paremman selityksen ja kun otetaan huomioon, miten rahaa luodaan, että rahaa syntyy ainoastaan sitä velkaantumista ja se katoaa aina, kun sitä velkaa maksetaan takaisin, niin se, että maailma on yhä velkaantuneempi, niin on oikeastaan aika arvattava lopputulos, kun tämä asetelma on tällainen kuin se on. Ja tässäkin aika jännä miettiä, että jos sulla on sellainen tilanne, että sulla on 1 000 euroa pankkitilillä rahaa, mutta sulla ei ole ollenkaan velkaa, niin se on mahdollista ainoastaan sen takia, että jollain muulla, jossain muualla on 1 000 euroa velkaa ja ei ole sitten vastaavasti rahaa. Eli kaikki pankkitalletukset on aina jonkun velkaa. Ja jos niitä kaikkia yritetään laskea yhteen, niin sellaista nettorahavarallisuutta tässä järjestelmässä ei voi syntyä. Ja sitten tämä myöskin, että enemmän rahaa, se tarkoittaa aina enemmän velkaa ja vähemmän velkaa tarkoittaa aina enemmän rahaa, eikä vähemmän rahaa. Ja tässä on tavallaan, mitä viime vuosina on kovasti käyty väittelyä, että tämä talouskuria ja elvytystä vaativien välillä, niin tässä on vähän silleen, että toinen puoli sanoo, että talous tarvitsee vähemmän velkaa, vaikka se tarkoittaisi vähemmän rahaa, ja toinen puoli taas sanoo, että talous tarvitsisi enemmän rahaa, vaikka se tarkoittaisi enemmän velkaa. Ja tässä ei ole oikein mitään sellaista kolmatta vaihtoehtoa tässä nykyjärjestelmässä, että missä voitaisiin vähentää velkaa ja saada enemmän rahaa samaan aikaan, kun ne kulkee näin käsi kädessä. Ja sinänsä mä oon sitä mieltä, että molemmat puolet on ihan oikeassa, että kyllä velka on liian korkealla tasolla ja se pitäisi saada alemmas. Mutta toisaalta mä oon taas sitä mieltä, että nämä ongelmat johtuu ehkä kokonaiskysynnän puutteesta ja siinä mielessä se velan vähentäminen taas vaan pahentaisi niitä ongelmia. Että kumpikin näistä vaihtoehdosta on vähän huono, mutta mitään kolmatta vaihtoehtoa tässä nykyjärjestelmässä ei oikein ole tarjolla. Ja sitten toinen asia on nämä jatkuva taloudellinen epävakaus ja toistuvat kriisit, mitkä on tässä nykyisessä järjestelmässä. Ja se rahan luominen, että mihin tarkoitukseen sitä luodaan ja kuinka paljon sitä luodaan, niin sehän nykyisin ei sitä päätetä missään eduskunnassa tai edes keskuspankissa, vaan se päätetään pankit ja heidän asiakkaansa neuvottelee näistä lainasopimuksista keskenään. Niin siinä päätetään, että mihin sitä rahaa luodaan ja minkä paljon, minkä verran. Ja koska pankit tekee nämä päätökset ihan puhtaasti vaan tuoton ja riskianalyysin perusteella, niin hyvin suuri osa lainoista myönnetään erilaisen varallisuuden hankkimiseen, kuten asuntojen hankkimiseen. Ihan siitä yksinkertaisesta syystä, että se varallisuus toimii aina sitten sen lainan vakuutena. Ja tässä on tällainen kuvio, joka on nyt toistunut uudestaan ja uudestaan ja uudestaan historian saatossa.
miten eka tavallaan rahoituskriisi syntyy ja miten se eka kehittyy ja miten se sitten laukeaa se kriisi. Eli sanotaan nyt, että on tällainen tilanne, että asuntomarkkinoilla asuntojen hinnat on nousussa ja otetaan paljon asuntolainoja, luodaan paljon uutta rahaa asuntomarkkinoille, niin siinä helposti syntyy tällainen itseään vahvistava kehä, jossa kun varallisuushinnat nousevat, niin pankit lainanantajina ne ajattelee, että nyt on hyvä aika myöntää sitä luottoa. Asunnon ostajat miettii, että sen hinta kuitenkin nousee, niin on hyvä aika ottaa sitä, että tulevaisuus näyttää muutenkin valoisalta. Niin tavallaan syntyy tällainen itseään vahvistava kehä, missä yhä enemmän luodaan rahaa ja hinnat nousee yhä enemmän. Ja mitä enemmän ne hinnat nousee, niin sitä enemmän kannattavammalta näyttää, että otetaan lisää lainaa ja luodaan lisää rahaa. Ja sitten kun se velkaantuminen on saavuttanut jonkinlaisen lakipisteen, se alkaa vähentyä ja sitä lainantoa taas vähennetään. Jos vaikka edelleen puhutaan asuntomarkkinoista, niin aivan samanlainen kehä tapahtuu, mutta myös toisinpäin. Kun asuntojen hinnat lähtee laskemaan, niin eihän niitä haluta enää myöntää niitä asuntolainoja eikä niitä haluta ottaakaan. Ja se johtaa taas siihen, että niitä myönnetään yhä vähemmän ja se taas johtaa siihen, että hinnat laskee yhä enemmän ja syntyy tällainen kehä. Että tässä tämä rahan luominen tapahtuu hyvin myötäsyklisesti. Kun on tällainen hyvä aika, nousevien varallisuusarvojen aika, niin silloin rahaa luodaan yleensä tosi paljon. Mikä vaikka se on juuri se aika, kun rahan luomista pitäisi hillitä. Ja sitten kun taas sattuu tällainen huono aika, niin se taas johtaa siihen, että rahaa luodaan hyvin vähän, vaikka juuri silloin rahaa pitäisi luoda paljon. Että tässä on tällainen hyvin epätarve rakenne, joka on aiheuttanut ongelmia uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Jos mietitään vaikka Yhdysvaltain asuntokuplaa tai mietitään Irlannin kriisiä tai Espanjan kriisiä, niin kaikkien taustalta löytyy aina tämä samanlainen kuvio. Eli nykyjärjestelmässä, niin silloin kun rahaa luodaan paljon, niin se helposti luo olosuhteet, joissa rahaa kannattaa luoda yhä enemmän. Ja silloin kun rahaa luodaan vähän, niin se helposti luo olosuhteet, joissa rahaa ei kannata luoda myöskään sitten enempää. Ja sitten tietty aina kun se kääntyy tähän negatiiviseen kehään, niin sehän tarkoittaa sitten pankeille myös luottotappioita, kun myös ne lainavakuuksien arvot laskee ja silloin on sitten aina se pankkikriisin paikka. Ja tämä on taas toinen asia, joka on hyvin huonolla tolalla tässä nykyjärjestelmässä, että se on nähty oikein moneen kertaan viime vuosina, että pankkia, varsinkaan suurien pankkia, ei voi antaa kaatua tässä nykyisessä järjestelmässä. Ja ei niitä oikein voi antaakaan, koska pankit on yhtä kuin talouden rahavaranto. Jos pankit laittaa ovensa kiinni, niin ei ole sitten enää mitään rahaa olemassa. Ei se niin tapahdu, että pankki laittaa ovensa kiinni ja me voitaisiin käydä hakemassa rahamme sieltä, koska raha ei ole siinä mielessä olemassa, että raha on vaan sitä pankkien kirjanpitoa. Ja jos ne kirjat laitetaan kiinni, niin sitten maksut ei enää onnistukaan ja automaattisesti ei saa rahaa ja yhteiskunnan toiminta pysähtyy. Että tässä nykyisessä järjestelmässä niin yhteiskunnan maksujärjestelmä ja sen rahoitusjärjestelmä niin on yksi ja sama järjestelmä, ne on täysin toisiinsa liitoksissa. Silloin kun rahoitusjärjestelmä kriisiytyy, niin se maksujärjestelmä kriisiytyy myös sen mukana. Ja sitten toinen puoli tässä on tämä valtio ja pankkien suhde. Koska pankeilla on nyt se erityisoikeus, että heidän velkojaan käsitellään aivan kuin se olisi sitä valtion rahaa, että se on aina yksi yhteen. Pankin lupaus maksaa sitä valtion rahaa, se on aina sama arvoinen kuin se valtion raha itsessään. Niin yksi, mikä tätä pitää hyvin suuresti yllä, on tämä talletussuoja. Eli jos pankki menee konkurssiin, niin valtiot kaikissa länsimaissa on silloin velvollisia aina korvaamaan pankin tallettajalle niiden rahat tai maksamaan. Että tässä on tällainen epäterve tilanne, että valtio kuitenkin viime kädessä kantaa sen riskin siitä pankkien toiminnasta, koska se pankki on ja pankkijärjestelmä on niin oleellista yhteiskunnan infrastruktuuria, että valtio on pakko olla siinä mukana. Ja se on toisaalta huono valtiolle, koska se tuo aina välillä niin suuria kustannuksia valtiolle ja veronmaksajille, sitä pankkijärjestelmää pitää pääomittaa ja tukea. Mutta ei se ole myöskään hyvä pankeille, koska valtiolla on tämä lusikkansa tällä tavalla tässä pankkitoiminnan sopassa ja valtio kantaa vastuuta niistä veloista, niin valtio myös vastaavasti haluaa määrätä tosi paljon, että millä tavalla pankkien kuuluisi toimia.
Ja varsinkin viime finanssikriisin jälkeen me ollaan nähty aivan valtavan mittavaa pankkisäätelyä. Sitä on tullut uutta lakitekstiä mun mielestä ihan 10 000 sivuja Atlantin molemmin puolin. Ja tässäkin on taas vähän erikoinen tilanne, että periaatteessa se riskin arvioiminen ja riskinhallinta, sehän on sitä pankkien ydinosaamista, se on se mitä ne tekee. Mutta sitten kuitenkin, että heidän tehtävänä on mukaan arvioida niitä riskejä, hallita niitä, mutta sitten tässä on tällainen 10 000 sivujen ohje, minkä mukaan sitä riskiä pitää hallita. Että sinänsä sekin on mun mielestä vähän hassu tilanne. Ja sekin kun on se pankkisääntely, kun tulee aina vaan lisää, niin sehän tarkoittaa, että veronmaksajina ja me joudutaan maksamaan yksi armeijan juristia, että sitä valvotaan, ja sitten pankkien asiakkaina maksetaan toinen armeijan juristia, jotta siihen voidaan mukautua. Ja tämä on tällainen erittäin suuria kustannuksia aiheuttava tapa suhtautua tähän pankkijärjestelmän ongelmiin. Ja mitä me sitten ehdotetaan, niin me ehdotetaan, että se rahan luominen ja sen tuhoaminen pitäisi kokonaan erottaa siitä pankkitoiminnasta ja velkaantumisesta, ja rahan luomisesta pitäisi tehdä julkiselle vallalle kuuluva yksinoikeus. Ja no tässä, miten se nyt tapahtui, siinä on jopa meidän rahan reformiliikkeen sisällä hyvin erilaisia näkemyksiä, mutta mä itse tykkään ajatella sen niin, että siinä pankkitalletus määriteltäisiin kokonaan uudestaan, että mitä pankkitalletus tarkoittaa. Ja nykyisin pankkitalletus, niin ei se ole mitään, mitä sä omistat pankissa. Ei se tavallaan ole sun omaisuutta, vaan se on pankin velka sulla. Se on pankin lupaus tarvittaessa maksaa sulle tietty määrä rahaa. Mutta tässä, kun siirryttäisiin tähän, tai toteutettaisiin tämä rahareformi, niin pankkitalletus olisi määritelty niin, että se olisi sitten pankin asiakkaan omistamaa valtion rahaa. Ei olisi enää mitään erikseen mitään pankkirahaa ja valtion rahaa, vaan pankkitalletukset koostuisivat täysimääräisesti valtion rahasta. Joskus puhutaan 100% reserveistä tai täysvarantopankkitoiminnasta, mutta kuitenkin se ajatus on se, että raha pankissa niin tarkoittaa se, että siellä pankissa todellakin on sen verran valtion rahaa. Ja kun se olisi näin, niin sitten pankkijärjestelmä ei pystyisi myöskään luomaan uusia pankkitalletuksia, koska se vaatisi, että se valtion raha pitää olla siellä. Ja sitten jotain olisi muutettu tällä tavalla, niin sehän muuttaisi rahapolitiikkaa. Nykyisinhän rahapolitiikkaa harjoitetaan hallitsemalla tämän keskuspankkirahan hintaa, niin sitten jatkossa sitä harjoitettaisiin paljon suoremmalla tavalla, että hallittaisiin vaan sen rahan määrää ja lisättäisiin ja vähennettäisiin sitä aina sopivaksi katsotussa määrin. Ja tässä on muutamia hyötyjä, joita mun mielestä tästä voisi saavuttaa. Ensinnäkin se, että tämä yhä suuremman velkaantumisen kehästä päästäisiin pois, että olisi mahdollista saada talouteen sitä ostovoimaa ilman, että tulisi sitä vastaavaa velkaantumista siinä samalla. Rahapolitiikasta saatiin paljon nykyistä tehokkaampaa. Ei voitaisiin ajautua tällaiseen tilanteeseen, missä ollaan oltu viime vuodet, että yritetään kaikkea mahdollista ja mikä ei toimi. Ja koska esimerkiksi nyt vaikka ne korot lasketaan kuinka alas, mutta ollaan jo niin velkaantuneita niin ja ei ole halua velkaantua enempää, niin sillä ei ole sinänsä oikein merkitystä, eikä se saa sitä velkaantumista niin voimakkaaseen kasvuun. Mutta tässä uudessa järjestelmässä se rahan määrän kasvattaminen, se olisi ihan vaan hyvin yksinkertainen asia, että sitä vaan kirjoitettaisiin tietokoneelle lisää sen verran, kun ajatellaan, että tarvittaessa se olisi sillä selvä. Ja tämä olisi myös valtion rahoitustilanne parannisi tässä huomattavasti. Se, että jos valtiolle annettaisiin valta luoda rahaa, niin sehän ei tietenkään tarkoita sitä, että valtio voi sitä mielimäärin luoda mihin haluaa. Että kyllähän tällainen hintavakaustavoite pitäisi edelleenkin säilyttää siinä, mutta tässä esimerkiksi Patricio Laina on laskenut, että jos rahamäärä lisääntyisi keskimäärin saman verran kuin se on lisääntynyt tässä viime vuosikymmenenä vuosittain, niin se tarkoittaisi, oliko jätteen noin 6 miljardia € ylimääräistä voisi valtio kuluttaa vuosittain. Että se olisi sinänsä aika suuri parannus ja aika lähellä sitä, mitä kestävyysvajekin on arvioitu, niin se korjantuisi sille. Että ne olisi jotain hyötyjä, mutta sitten tietysti entäs rahoituksen saatavuus, pystyisikö pankista saamaan lainaa yhtä helposti ja edullisesti kuin nykyisin, mikä olisi se vaikutus siihen. Ja tietysti monet on huolestuneet, että jos poliitikoille haluttaisiin antaa tällainen valta, että voisi luoda rahaa, niin mitä sitten nämä poliittisten väärinkäytösten mahdollisuus siinä ja voitaisiko heihin luottaa. Mutta tämä on mun mielestä ehkä vähän huono argumentti tämän nykyisen järjestelmän puolesta, että toisenlaisessa järjestelmässä saattaisi tapahtua väärinkäytöksiä, koska me kuitenkin kaikki tiedetään, miten paljon väärinkäytöksiä on tapahtunut tässä nykyjärjestelmässä, niin sinänsä se on vähän huono pointti mun mielestä.
Ja totta kai sitä halutaan monet ajatella, että ei demokraattisesti voi tällaisia asioita päättää, mutta sitten on myös vähän, että jos me kertaan ollaan demokraattinen yhteiskunta, niin ja uskotaan se, että demokratia on oikea tapa hoitaa asiat, niin miksei sitten tärkeitä asioita, niin kuin rahaa, voida myös sillä samalla periaatteella tehdä. Että ehkä tässä lopuksi mä voisin just jättää tällaisen ajatuksen, että meidän yhteiskunta perustuu tietynlaisiin arvoihin, demokratiaan ja vapaaseen markkinatalouteen, niin tämä rahajärjestelmä ei oikein ole niiden arvojen mukainen. Et ensinnäkin kaikki rahapolitiikka on täysin epädemokraattista, rahan luominen tapahtuu täysin epädemokraattisesti. Ja myöskin niin, että jos ajatellaan, että se on vapaata markkinataloutta, niin mitä vapautta se on oikeasti, että kaikki on aina yhä syvemmässä velassa. Ja se markkinatalouden periaatteet, me on nähty, miten huonosti ne toteutuu silloin, kun pankeista on kyse. Että tämä reformi toteuttamalla me saataisiin mun mielestä tämä rahajärjestelmän toiminta paljon paremmin meidän yhteiskunnan perusarvojen mukaiseksi. Kiitos. Se on oikea ratkaisu. Kiitoksia Villelle. Otetaan sitten kommentteja ja kysymyksiä sit lopussa sitten, kun kaikki puheenvuorot.